Eli Teuvo Teräväinen on tähtivierana Tanhuvaara sporttileirillä 500 lapsen riemuna. Tervetuloa. Joo, kiitos paljon. Onko Tanhuvaara entuudestaan tuttu paikka vai aivan uusi tuttavuus? No ei ole oikeastaan tuttu paikka ollenkaan. Pienempänä aika paljon esimerkiksi Vierumäellä ollut leireillä ja siellä mennyt. Aika uusi paikka itsellä. Eli leirit on sinällään pikkupojasta lähti ollut tuttuja sun? No on ollut joo, että kyllä niillä on aina mennyt, tullut käytyä ja enimmäkseen just kiekkoleireillä ja tommosella on tullut pyörittyä. Mitä kaikkea sinä olet ehtinyt nuorella iällä harrastaa? No totta kai jääkiekkoa, salibändiä, foodista vähän kesäisin ja vähän yleisurheilua on vetänyt kans pienempänä ja golfia, vieläkin golfia pelaan ja vähän tennistäkin. Sulla oli tämä todellinen läpimurtokausi. Miltä on tuntunut? No ihan totta kai hienolta. Ja en mä itse ajattele mitenkään tuo läpimurtokausi tai muuta. Et mä vaan koitan pelaa jääkiekkoa ja pitää hauskaa ja nauttia siitä, että pääsee pelaamaan. Ja tää on kumminkin semmoinen laji, mitä mä rakastan ja mitä mä haluan pelata. Ja mä oon aika etuoikeutettu, että mä saan tehdä sitä, mitä mä haluan. No miten maajoukkuekuviot? Ja siis totta kai hienoa aina päästä maajoukkueeseen ja mä oon itse vetänyt pohjalle edestä asti noin junnumaajoukkueet ja totta kai oli hieno kruunu toi 20. maanmestaruus ja seuraavana olisi varmaan aikuisten maajoukkuekuviot ja ne tulee sitten jos tulee tossa noin. Et mä olin nyt jo vähän MM-kisaleirillä mukana, mutta en päässyt joukkueeseen ja se vähän totta kai ei harmittaa, mutta eiköhän tässä ehdi vielä, että aika nuori on vielä. Miten nämä sun pehmeät kädet, onko ne salibändiperuja osittain vai mistä se on tullut, onko se synnynnäistä? No joo, en mä tiedä, onko mulla niin pehmeät kaino, että teille niitä mun pelejä olette kattanut, että varmaan ihan pienestä pitää mailla kädessä ja palloa huitanut jos jonnekin suuntaan ja totta kai sählyä pelannut paljon ja kaikki mailapelejä ja muuta. Että paljon on tavallaan kikkaillut ja reenaillut itsekseen ja muuta, että pelannut pihapelejä ja kyllä se vaan kehittyy sitten ja kaikkea kun tekee tarpeeksi niin oppii. Haastattelun ohessa on menossa salibändiottelu leiriläisiä vastaan. Miten luulet tässä pelissä käyvän? No katsotaan. En tiedä vielä mitä odottaa, jos nyt ainakin yhden maalin saisi tehtyä. Sitä odotellessa. Mukavaa kesää. Kiitos sama. Vielä 4 minuuttia. Ja tietenkin tulee lopullinen ratkaisu, mutta nyt vähän NHL-tähdenkin. Pedettä niin, mutta ei tarvitse enää. Teuvo Teräväinenkin ratkaisee tämän. Joka tapauksessa voittaja joukkue selvisi.